täällä? Joo, kyllä me käydään! Oot säkin tässä kohtauksessa? Ai niin! No et mitään! Ei mun Kato hei! Aloitas vaan hei! Tää vissi alkaa. Tervetuloa! Meillä on tänään tosi hyvä show! Yeah. Meillä on torstai, meillä on perjantai, meillä on syksy, meillä on talvi. Meillä on ihan sika hyvä show! Meillä on niin sairaan hyvä show oikeesti. Meillä on autoja kaikkea, meillä on näyttelijöitä. Hei, pistä ylös. Pistä ylös. Hyvä. Siellä on jo aika paljon. Joo, sit meillä on kaikki, meillä on niinku kitaristeja, ne on... Hei, pistä, hei. Sokee kitaristi. Joo, Pannaan korvan taakse. Pannaanko? Maija, hei, tuus tänne. No niin, sit ota, joo, hyvä. Hankalaa tää paneminen aina korvan taakse. No niin, joo, voit mennä. Niin. Sit meillä on ihan sika hyvä show. Joo. Siis joka tapauksessa kannattaa niinku pysyä kanavalla. Joo. Joo. Joo, on kyllä. Meinasin tämmöstä itselleni aluksi. Jotenkin tuntui niin huonolta idealta. Joo, en mä tiedä, Ei tää oikein sytytä. Ei iske. Siis tässä on aika heikko tää arkkitehtuuri sitten. On. Noin valot ei oikein. Aika tekemällä tehty. On vähän jo. On se. Mennään pois. Mennään pois. No moi. Aha. No kato. No ihan ekaksi ne ota se derivaattinen ja ota implisiittisesti siitä. Sitten katot ne ääriarvot siitä. Niin. Jos ei tuu. Siinä tapauksessa sun kannattaa kyllä integroida se niinku ihan välillä piiper kakkosesta piihin. Sijoitusintegraalilla. Joo. Sitten kato, joo. Bernoulli Lenniskaatasta katot sen kohtauspisteen. Joo. Joo, siitä tulee semmonen paraboloidi. Tulee joo. Se voi olla hyvin semmoista. Okei. No. No joo, moi. Mikä hei? Kuka soitti? No mutsi teki jotain, paistoi jotain kanaa. Länsirintama 2004. Odota hetki! Mä katon vielä ton kyltin, että mitä se sanoo. Ei koske! Joo, ei koske. Tää ei koske CD-autoja. Meillä on ollut CDt joskus tuolla. Joo. Paras veine, mutta kyllä. Se on siellä. hyvä paikka saada. Kyllä, keskeltä Helsinkiä vielä. Kato, siinä on joku laittanut. Mikä? Tää joku. En tiedä, poliisi tai joku. Lähdetään menemään. Tämähän oli ihan meidän paikka. Oli, ei siinä mitään. Niin no, sellaista vaan tällä kertaa, että miksi Ropeankkaan pihi? No kun sillä on kakka housussa. Oi. Hei! Pitäisikö mun jättää lompakko ja kännykkä tänne, kun en mä viitti niitä ottaa turhaan mukaan. Joo. Jätä vaan, ne on jo hyvässä turvassa Joo. siellä. Laitan tuohon penkille tosiaan. Joo, jätä vaan. Kyllähän se siihen voi Ei, jättää. tää on ihan turvallista seutua. Joo niin, mä ajattelinkin. Se on auki.
No hyvä, että jätettiin ovet auki, niin ei tarvitse avaimia kaivella. Aha. Juu, käypään istumaan. Juu, että mitenkäs sulla on nyt mennyt tässä viime aikoina ihan sitten sitä edellisen kerran jälkeen, niin siitä on tosiaan hetki mennyt, niin kuuletko sä nyt mitään vai onko nää pikkusen edessä? Että jos otetaan nää pois, nää on varmaan vähän edessä vai? Otetaan pois. Otetaan ne pois. Niin, olisin vielä siitä, että jäikö sitä viimekertaisesta, niin jäikö siitä jotain hampaankoloon tai Ei sitten mitään jäänyt viimekertaisesta. Niin. Olisi uutta tunnustettavaa, kyllä olisi. Juu. No, jos teillä nyt, tässä olisi tää kori sitten. No niin, taas kori. No, kaikkihan tapahtui pari päivää sitten, kun olin Mikan luona kylässä. Ota ihan omaa tahtiin ja... Joo, no, Mika on minun paras ystäväni. Mika lähti käymään kaupasta ostamassa Coca-Colaa ja sitten jätti minut äitinsä kanssa yksin. Sitten minulle tuli semmoinen tunne, että nyt on se saatava, kun olin nähnyt jo. Ja sitten ajauduin jotenkin sinne keittiöön, missä myös äiti oli. Ja sitten kaikki siis tapahtui keittiön pöydällä. Siinä oli kaikkea maitoa ja keksejä ja muuta. Mutta sitten olen Mikalle todella pahoillani kyllä. Siis mä menin siihen pöydälle ja äitikin oli vähän silleen, että no moi. Mutta ihmetteli sitten, kun minä vaan aloin sitä tekemään siinä ja... Mä söin sen Mikan äidin murot. Aika tekemällä tehty. No vähän joo. Se taas mikä ihme. Niin siis mulla on olisi nyt monia kymmeniä ton tyyppisiä vähän niinku samoin. Parempia kyllä. No jos mäkin ostin just vaimolle lahjaksi tollasen, maksa viikosen. Toi on niinku joku Vincent van Gogh, joku korealainen neekeri maalannut. Niin. Ei jumalauta, mistä Heti ollaan miljoonia puntia vaan, vai mitä ne on markkoja maksaa. Lähdetään menettää. No Todd,